Joel Pennanen vastaa Mikko Äijänen. Joel syöttää. Paras 5-0-0. Ei tarvi. Yksi nolla. Sieltä vaihto 1-1. Sieltä vaihto 2-1. Kolme yksi. Neljä yksi. Sieltä vaihto 2-4. Sieltä vaihto 5-2. Sieltä vaihto 3-5. Neljä viis. Tasa 5. Syötä vaihto 6-5. Seitsemän viis. Sieltä vaihto 6-7. Tasa 7. Syötä vaihto 8-7. Yhdeksän seitsemän. Kymmenen seitsemän erä palloa.
Joten vaihto 80. Yhdeksänkymmenen. Tasan 10, kahden ero. 11-10 eräpallo. Syötä vaihto tasa 11. 12-11 eräpallo. Erä. Mikko johtaa eri 1-0, syöttää 0-0. Yksi nolla. Kaksi nolla. Kolme nolla. Neljä nolla. Viisi nolla.
6-0. Seitsemän nolla. Kahdeksan nolla. Yhdeksän nolla. Syötä vaihto 1-9. Syötä vaihto 10-1. Erä pallo. Jätä vaihto 20. Erä. 11-2. Pitää syy, et jaksaa. Sitä antaa erä. No vittu. Aika. Miko johtaa erissä 2-0. Syöttää 0-0. Syötä vaihto 1-0. Kaksi nolla. Kolme nolla. Mitä mä sanon? Anteeksi, tasan kaksi. Kolme kaksi.
4-2. Syötä vaihto 3-4. Viisi kolme. Kuusi kolme. Seitsemän kolme. Joten vaihto 4-7. 5-7.5-7. Sieltä vaihto 8-5. Ysi viis. Syötä vaihto 6-9. Sieltä vaihto 10-6, eräottelupallo. Ottelu 3-0. Kiitos.